kyllähän se tuli peli katsottua ja nähtiin sillä aika suoraan. Ja heti maalin jälkeen sitä alkoi katsoa ja miettiä, että millä tyylillä se sen teki. Ja ihan, en ollut ennen sillä itse pohtinut sitä tyyliä. Ja oli se pakko kokeilla tuossa jäällä sekin tyyli sitten, että miten se oikein tapahtuu. Että nokkela tyyli sekin on, että pakko myöntää. No en ole päässyt montaa kertaa yrittää, että se on niinku enemmänkin ollut reeneissä ne yritykset ja nyt viime kaudella se tuli kerran yritettyä sitten ja se onnistui, mutta kerran olen sitten taas yrittänyt, mutta silloin se ei tuottanut tulosta, että nyt on ihan 50-50 noi prosentit, että ei sitä ehkä niin joka pelin kannata lähteä yrittää kokeilemaan. No se tulee kyllä sitten ihan sieltä selkäytimestä sillä lailla, että niitä on harjoiteltu ulkojäillä ja silloin kun on reeneissä ollut vähän omaa aikaa, että se, sieltä se on tullut, että ei siinä, en usko, että Granlundikaan ehti siinä miettiä, että nyt koitan tuosta veiviä, vaan että se on siellä pihapeleissä tullut ja kokeillut sitä reeneissä ja tuolla, että se tulee pelaajalle sieltä vähän niin kuin selkäytimestä silloin, kun se tekee se, että itselläkin se vasta tajus sen maalin jälkeen, että nyt tuli tehtyä sillä lailla, että ei sitä etukäteen miettinyt missään vaiheessa. Kyllähän se sillä lailla hienolta tuntuu, että sitä on paljon kokeillut reeneissä ja harjoitellut ja miettinyt, että itse kun joskus sais semmoitteen tehtyä ja sitten kun sen teki, niin olihan se siinä ihan hieno fiilis, kun sen teki, mutta sitten toisaalta taas jälkeenpäin niin sitä mietti, että sehän oli vain kuitenkin yksi maali, että mitä Granlundkin sitä sanoi, mutta kyllähän se tietysti vähän hienompi maali siinä on tekohetkellä, että voi vähän juhlia sitä. Joo, oli tosi hyvä, että sai pelata runsaasti ja vastuuta tuli ja siinä samalla kasvoi itseluottamus, että totta kai sekin poikii niihin suorituksiin, että tulee tämmöistä ja on niinku kanttia vähän yrittääkin erilaista siellä jäällä, että se on se itseluottamus ja vastuu, joka sitten niinku periaatteessa teki sen hyvän kauden siihen, että sitä kautta tuli onnistumisia ja nousi se oma fiilis siinä, että lähti joka peliin niinku pelaamaan vain taas parasta peliänsä ja sitä kautta se oli vähän niinku lumipalloefektinä sitten. No, olihan siinä jonkin verran, mutta ei siinä alettu henkseleitä paukuttaa, että oli tavoitteena päästä taas seuraavalle portaalle, että Tapparassa kiinnosti ehkä se, että nyt vähän tehdään urheilullinen ryhmä ja hankitaan vähän nuorta voimaa ja toisaalta taas, että nyt saa niinku periaatteessa kotikonnuilta yrittää sitä paikkaa, että se oli siinä ehkä se suurin syy, että pääsee näyttämään niinku vähän edes tutulle yleisölle osaamista, että kun tuossa on nyt ollut ympäri Suomea muutaman vuoden, niin oli halu tulla takaisin kovaa, että varsinkin liigakaukaloihin. Totta kai pyritään kiekollista peliä tuomaan, että sarja vaihtuu, mutta sama peli se silti on, että lätkää se vaan on, eikö se joku pelaaja sillä lailla sanonut, että sitä pyritään omaa vahvuuksia tuomaan sinne kaukaloon ja kiekollista peliä, että siitä lähdetään pelaamaan, mihin viime kaudella jäätiin. Välillä on vähän verenmakuisuussa ja välillä on vähän kevyempää, että reippaasti tässä on menty, että välillä vähän väsyttää ja välillä on vähän tuorempaa, että kyllä tämä nyt alkaa ainakin omasta mielestä tuntuu siltä, että töitä on tehty, että kyllä se varmaan sitten kantaa tässä. Ryhmässä on ollut hyvä henki tuossa tehdä, niin sekin vähän piristää sitä ilmapiiriä, vaikka välillä on vähän raskaampia reenejä, että hyvillä mielin on kyllä tullut tehtyä hommia, kun on hyvä ryhmä meillä on kasassa. No kyllä, me ollaan sitä tuolla puhuttu noita ja naureskeltu noita kaikkia lööppejä, että kiekkomiehiä kritisoidaan, kun ne on vähän olutta maistanut siinä, mutta se kuuluu asiaan ja toisaalta olisi enää muutama voinut ehkä jättää juomattakin, että ei sitä auta kiistää. Että kyllä sitä ollaan ihan hyviä naurut saatu tuolla reeneissäkin, kun ollaan niitä kyselty, että onko joku nähnyt sitä sun tätä. Että kyllähän se on ihan hyvä pienen lisäporkkana tuonut sinne. Saa nähdä, että kuinka kova treenit on maanantaina, että jaksaako sitä lähteä.
saa, niin heittää sitä 614.